Tervetuloa Lemille ja tervetuloa kanavalle. Mä oon Juvolassa. Täältä löytyy mielenkiintoinen salpalinjakohde. Tosta kun mennään eteenpäin, niin pitäisi löytyä 4 vanhaa tykkipaikkaa, tykkipatteristo. Ja niiden kaikkien yhteydessä pitäisi olla 20 hengen miehistötilat. Ollut siis ainakin aikanaan. Sitä en tiedä, miten paljon niitä on jäljellä ja pääseekö niihin kaikkiin sisälle. Mutta mä ainakin tällä kertaa varautunut. Mulla pitäisi olla nyt ihan hyvä otsalamppu matkassa ja on jopa kumisaappaat jalassa, että pääsee sisälle niihin, vaikka olisi vähän vettäkin. Mut nyt mä pistän hetkeksi kameran kiinni ja palataan kohteessa asiaa. Mulla ei ole tietoa tarkasta metrimäärästä, paljon tässä on matkaa, mutta on mitä on. Nähdään kohta. Nyt ilmeisesti saavutaan ensimmäiselle tykkiasemalle. Näissä on lukemani tiedon perusteella ollut 280 milli tykit joka ikisessä asemassa. En tiedä sitten, onko näin, toivottavasti tieto on oikea, mutta tänne ainakin pääsee sisäpuolelle tästä näin. Helposti oikein. Eikä näy edes vettä vielä missään. No niin, aha, kato, täällähän löytyy jopa jotain kylttiä ja tekstiä. Juvolan patteri ensimmäinen asema. Siinä näkyy, ilmeisesti tykki on ollut tuommoinen, vaikka tämä paikka tai kuva ei ole tästä paikasta. Mutta siinä se on ollut kiinni. On se ollut valtava kokoinen rakennelma tääkin. Tää muuri tässä ympärillä on, no meikäläinen on 185 ja se on tossa. Eli tää on noin 2,5 metriä korkeata toi seinämä. Ja olisikohan tää halkasijaltaan varmaan 6-7 metriä. Taas kiinni tosta keskikierretapista, niin näet miten paksu se on mun käteen verrattuna. On aikalainen möykkö. Mut ennen kuin mä menen tonne, mun tarvii laittaa otsalamppu, jotta me nähdään siellä sitten jotakin. Mut nautitaan ja katsellaan. Tässä on kaiken kaikkiaan, tosta aukosta me tultiin sisälle, niin 1, 2, 3, 4 ja 5 aukkoa, mistä pääsee tonne sisätiloihin. Nyt mä pistän hetkeksi kameran kiinni ja pistän se otsalampu otsalle. No niin, aloitetaan sitten näiden aukkojen läpikäyminen sillä, että mennään ensimmäisenä sisälle tähän, mikä oli ensimmäisenä tosta kun tultiin tänne. Aha, tässä on tällainen pieni huone. Tässä ei ole muuta. Joku teistä varmasti tietää sanoa, mitä tiloja nämä mikäkin on ollut. Eli kommentoipa tonne alle, jos tiedät, mikä näiden minkäkin tilan tarkoitus on aikanaan ollut. Sitten mennään seuraavaksi tuonne. Täällä on ainakin vähän syvempää lattiareikää tuolla. Aha. Täältä tuli tällainen tila. Onkohan tää mun lamppu nyt täysillä tai... Ei, nyt saatiin lisää valoa. Ensimmäistä kertaa käytössä tää otsalamppu, niin en oikein vielä muista, miten sitä käytetään. Tää onkin samassa yhteydessä tuohon, tai samaa tilaa tuon seuraava aukon kanssa. Ja tostakin pääsee vielä tonne läpi, mutta sinne oli vissiin oma ovi täällä. Eli mennään tästä aukosta sitten ulos. Ja täältä tulee sitten seuraava. Joo, täällähän oli tämmönen tila. Eli tuolta me kurkittiin äsken tänne puolelle. Ja tosta aukosta tultiin sisälle. Nämä onkin täältä nämä loput yhteydessä toisiinsa. Valtava määrä on tätä
tankoa täällä katossa. Onko ne niin valmistukseen liittyviä ilmeisesti, että niillä on ollut joku kiinni muottisysteemi, millä tätä on valettu. Mä en mene tuosta pikkuaukosta sisään, vaan mä menen tuosta ulkokautta. Täältä näin. Tää onkin sitten meidän viimeinen aukko. Ja tästä näkyy tuohon samaan, tai päästään tuohon samaan tilaan, mihin tuolta yhdessä jo katsottiin. Tästä menee 3 porrasta, 4kin alas vissiin. Joo, tuoltahan me kurkittiin äsken. Tuolta noin. Joo, tosissaan pistähän kommenttia tonne, että mitä tiloja nämä mikäkin on ollut. Et varmasti siinä on ollut ammusvarastotilaa. Ja sitten kun tuossa sanottiin, että 20, tai netissä sanottiin, että 20 miehelle ollut jokaisen tykin yhteydessä majoitustila, niin onko noin mitkä tuolla oli sitten yhtenäistä samannäköistä tilaa, ollut sitä majoitustilaa, ja olisiko tää sitten ollut ammustila toi eka? Tää on aivan mun päättely, mulla ei ole mitään tietoa. Mut hei, lähdetään kattoo nyt, löydetäänkö me ne 3 muuta, kun näitä pitäisi olla tässä alueella 4 kaiken kaikkiaan. Ei ole toistaiseksi löytynyt seuraavaa. Mutta tuolla oli se, missä äsken käytiin tutkimassa tuolla mäellä. Siitä on taatusti enemmän kuin 100 metriä tänne suuntaan. Kiersin tuolta, tulin tähän. Ja yleensä ne on vähän korkeammille paikoille tehty. Sen takia meinasin tutkia nyt vielä tätä mäkeä vähän. Ja sitten jos ei löydy, niin sitten mennä tutkiin tota mäkeä tonne. Ja ton pusikon sisässä tai puuston seassa tuolla oli 1 mäennyppylä lisää. Mut 4 pitäisi löytyä. Ja kaikki pitäisi olla kuulemma löydettävissä edelleen. Tai enhän mä tiedä toisaalta, koska se kirjoitus on tehty, mistä mä luin tämän tiedon. Että sehän voi olla, että jos onkin kirjoitettu kauan sitten ja nyt kun tässä on tehty raivaushommia, niin ei näkyisi enää. Mutta mä en jaksa uskoa, että tuommoista historiallista salpalinjaan liittyvää kohdetta olisi millään tavalla ruvettu purkaan tai tarkoituksellisesti hajottaa. Ha. Täältä löytyypi 1. Tää tuli ihan yllättäen täältä vastaan. Jes. Just kun meinasit lähemmän painelee polun näköistä tonne alas, niin, tai metsäkoneen jälkeen, niin täältäpä löytyi 1. Ei muuta kuin tästä raavitaan itsemme kaiken maailman risukoitte yli tonne noin. Ja täällä on vähän risua ja kaikkea poikittain joka suuntaan. Nyt ollaan niin sanotusti katolla. Tuolta tonne meidän on päästävä, jotta me päästään tonne sisään. Tätä ei selvästikään ole niin sanotusti hoidettu tai pidetty meille nykypolven ihmisille putsottuna ja siistittynä niin kuin oli toi eka. Et siihen oli niin kuin opastetta, mutta tähän ei. Tossa muuten menee tuommoista niin sanotusti juoksuhaudan tai semmoisen näköistä tonne päin. Et eiköhän me sinne suuntaan niin sanotusti yritetään lähteä etsiä niitä muita. Jaha, ammunta ääniäkin kuuluu. Ei onneksi taida olla näistä bokseista tulevaa ääntä, vaan taitaa liittyä metsästykseen, veikkaisin. Siinä on muuten tosi hyvän näköinen toi kiviseinämä tuossa. Jaha. Katsotaan sitten mihin täältä päästään. Ja samanlaiset tilat täältä luultavasti löytyy. Ainakin tää sisäänmenoaukko oli vastaava. Pistetään taas otsalamppua päälle.
Nyt taitaa olla täysillä. Joo, vastaavanlainen koppi löytyi siitä kuin ekassakin ihan samasta kohtaa. Niin kuin huomaatte, niin tää on pohjalta vähän, ei ole niin hienosti näkyvissä kuin oli edellinen. Ja sitten tänne. Juu, täältä löytyy, taitaa olla ihan kopio siihen edellisiin. Täällä on muuten jotakin öttiäisiä lentelee hirveä määrä sisällä. Toisessa ei ollut. Täällä on. Ei tää muuten ihan samanlainen ole. Ei kun joo, on. Meidän että siinä oli yksi sisäänmenoaukko enemmän, mutta sama määrä taitaa olla tässäkin. Joo, tää on ihan kopio siitä. Yhtä hyvässä kunnossa nämä sisätilat on kuin mitä oli sielläkin. Ja näyttäisi jopa toiseina ainakin, että ihan kun sitä olisi joskus vähän niin kuin kunnostettu tai jotakin. Jatketaan vielä tänne. Käydään me tietysti kurkkaamassa tosta viimeisestäkin aukosta sisälle, vaikka se samanlaista onkin kuin muut. Vähän täällä hämähäkiseittiä ihan vaan pikkasen. Täällä sitä ollaan. Joo niin. Täällä sitä ollaan. Sinne näkyy hyvin, miten onkohan sinne valoa riittävästi, taitaa olla. No niin, löydettiin ainakin toinen. Sitten mennään täältä pois ja yritetään löytää vielä 2 lisää. Katsotaan miten meidän käy. Tonne jatkuu matkamme. Se mitä mä tuossa sanoin juoksuhaudaksi teille, niin en tiedä oliko se juoksuhautaa, kun se sitten loppui niin kuin yhtäkkiä. Mutta mä olettaisin, että mä rupean pian olen kulkenut saman matkan, mitä mä kuljin sinne edelliseenkin sieltä ekasta. Niin uskoisin, että enää ei olla ihan hirveän kaukana. Jaha, täällä näkyy joku tiepohjan tapainen. Katsotaan, voisikohan tää niinku olla jotenkin, vai meneekö tää tonne pellolle tää tiepohja? Katsotaan, miten tässä käypi. No, mä jatkan tästä etsimistä ja pistän kamera. Ei muuten jatketa yhtään etsimistä, se on tossa. Tuolla näkyy seuraava. Eli sinne siis. Pistää kamera hetkeksi aikaa. No niin, nyt ollaan päästy vähän matkaa alaspäin tosta jyrkimmästä kohdasta. Ja saavuttiin tän yläpuolelle tähän. Tääkin on ihan vähän kasvanut. Korkeammat puut tulee jo 4 metriä tuosta reunasta yli. Piihilajoita kasvaa tuolla pohjalla. Ja tuolla on aukko, mistä päästään tonne sisään, niin koska aukko löytyy, niin sinnehän mennään. Ja nyt täytyy mennä tästä varovasti näitä oli, ettei putoa tonne alas. Mieluummin menen sen aukon kautta kuin putoamalla tästä. Aha, täältä näkyykin ihan selvästi kaivanto, mikä on ollut reitti tänne. Tai siis on edelleen tietysti. Vähän totta kai. Mä en tosta lähde alas, mun täytyy vähän mennä tonne pellon suuntaan. Katsoa mistä pääsee hyvin alas. Ja nyt sit meillä on taas kuuluu joku laukaus. Joku täällä paukuttelee jotakin. Mutta olisikohan se 4 sit, jos toi oli 1, mä olen 2, tää on 3, niin olisikohan se 4 sitten tästä vielä tonne päin. Lähdetään sinne kohta kattoo. Käydään tutkimassa tää ensin, että missä kunnossa tän sisätilat on. Onko ne yhtä hyvässä kunnossa kuin edellisen, vaikka se muuten olikin hautautunut jo kasvillisuuden peittoon. Niitä on muuten kaatunut joku puu just tosta muuripäältä. Jos sanoin siinä edellisessä oli hyvän näköinen kivimuuripätkä, niin niin on tossakin. Mitäköhän, jos tiedät kertoo, niin mitä näissä on ollut kiinni vai onko nämä ollut portaat? Alright. Ja varmaan, no niin, ja taas se lamppu on pois päältä, kun mä oon sen sammuttanut, niin onhan se pois päältä. Onko se nyt täysillä vai vieläkö 1 pykälä? Vielä 1. Joo, ihan vastaava tilahan siitä löytyi kuin aiemmistakin.
Tätä en huomannut. Oli varmaan edellisissäkin oli tämmönen kisko. Se on niinku ratakiskosta selkeästi tehty, tai sen näköisestä ainakin. Ja tossa on toi aukko, mitä löytyy kaikista muistakin. Ja taas pyörähdetään tänne. Täällä on ollut ihan kunnon viemärijärjestelmät ja kaikki. Että tässä on tää isoin tila. Ja sitten on vielä toi yksi tila tuolla. Tää viimeinen, mihin nyt mennään, niin tässä on lattia selkeästi alempana kuin muissa. Tietysti tää viemärijärjestelmä kun laskee tänne, niin se aina tekee tommosen muutaman 10 sentin pykälä joka tämmöisen aukon kohdalla. Tuo edellisessä, kun on ihan tommonen niin sanotusti oviaukko, niin siinä se ei tee pykälää, mutta edes muissa tekee. Ja sitten täältähän on niinku ihan viemäriputket lähtee alas. Joo, kyllä tää on vähän päässyt kasvillisuus valtaamaan. Joo, toi on se puu tuolla, mikä on siitä ihan kivimuuripäältä kaatunut. Tai siinä on itse asiassa 2 pientä rinnakkain. Mut ei kun taas tosta pihalle ja katsotaan, löydetäänkö se 4. Ja jatketaan höpinöitä. 1 vielä puuttuu, 3 ollaan löydetty. Ja kyllä mä taas rupean sen verran kulkenut tätä, että matkallisesti se niinku voisi jo osua kohdalleen. Nyt toi mäki laskee tonne aika rajusti. Ei löydy vielä. Mutta katsotaan. Eikä se 100 metriä varmaan mikä netissä luki, niin välttämättä on ihan niin sanotusti täydellinen mitta, että se voi olla noin mitta. Ja sitten kun nämä on vissiin vähän kaarella tai chikin shokin, että nämä ei ole suoralla linjalla toisiinsa nähden, että vaikka reunimmaisten etäisyys toisista olisi se 400 metriä, mitä mainittiin, jolloin muuten, kun otetaan huomioon neljä tykkipaikkaa, niin jos on 400 metriä reunimmaisten väliin, niin vaikka ne olisi suoralla janalla, niin silloinhan, ja tasaisin välein, niin silloinhan jokaisen väliin jäisi 133 metriä. Että ei ne mitat ainakaan nyt ihan kohillaan ole, että aina 100 metrin päässä ja yhteensä 400 metriä reunimmaisten väli. Kyllä siitä enemmän tulee. Ja sitten jos tosiaan ne on vähän sikinsokin sivulinjassa heittää, niin ainahan se 2 vierekkäisen väli kasvaa siitä 133 metristä. Mutta nyt on tossa niin tiheitä puskaa ja toi tie, mikä tulee tosta pellon läpi, niin menee tuossa, niin kyllä mä lähden sitä pitkin katsomaan tonne vähän matkaa, löytyisikö se sieltä. Tonne menee selvästi tuommoista tallattua jälkeen, mutta se vaihtuu niin tiheäksi puskaksi sielläkin kohta. Ja tuolla näkyy tommonen aukeampi läntti, niin olisiko kenties siellä. Kyllähän täällä risukos ja mäissä kun on pomppinut ja hyppinyt ja pyörinyt edestakaisin, niin tuossa on muuten tommonen möykky, saattaisi olla siellä. Niin kyllä tässä ainakin kuuma on tullut, jos ei mitään muuta. Kattokaa, ettei vaan ole muuten tuolla viimeinen suuaukko. Ja niin kuin näkee, niin ei täällä ihan hirveästi ole porukkaa käynyt. Kun on no nyt näkyy pieni polku. Mutta on päässyt kasvamaan sillä lailla tää kaikki kasvusto, että tänne ei ihan järjettömästi ole porukkaa tullut. No niin, taas ollaan kerran tämmöisessä alituksessa. Ja taas kerran pistetään otsalamppua päälle. No niin. Täällä on joku pitänyt vissiin jotain nuotioa, kun on tuohia tuotu siihen. Se mun ase- tai ammusvarastoksi aavistamani tila. Täällä on muuten hyttysiä. Siellä yhdessä oli jotain
muita pikkuönniäisiä hirveä kasa. Ja on nää ollut kaikissa, ei tää. Mä en vaan huomioinut, mä kattelin liikaa alaspäin. Täällä on toisaalta tässä, kun on näitä ratakiskoja, niin en tiedä, vaikka tää olisi ollut joku raskaan tavaran paikka, eikä ihmisen paikka. Siinä on vähän tippunut sammalta siihen. Tai ei se tippunut ollut, sehän roikkuu vielä. Ja niin kuin siellä edellisessä sanoin, että tätä tämmöistä ovijoukkokohtaa lukuottamatta, niin aina putoo. Tää nyt putoo tossa tommonen varmaan 50-60 senttiä. Ja sitten tää väli putoo ehkä se 30 senttiä. Kurkataan tänne tällä kertaa ihan tästä. Kun me tiedetään, että tosta ovesta jos tullaan sisälle, niin millainen tila se on. Täällä menee sammakko. Moi sammakko. Yrität sä päästä pois täältä? No, toivottavasti pääset, en rupea nostaa sua. No niin, täällä on joku tämmönen, en tiedä mitä varten tää on alun perin. Joku myöhemmin tehnyt tänne, näyttäisi olevan painekyllästettyä puuta, niin se ei ole alkuperäistä rakennetta. Ja siitä sais joulukuusen. Aha, yritetään taas sammuttaa sit toi valo. Mä en ihan tarkkaan vielä osaa tätä mun valoa käyttää, mutta ehkä mä joskus opin. Mut hei, eikä oo hieno paikka pitää loppuhöpinet. Täällä sitä ollaan vanhoissa Salpalinjan tiloissa. Mut ei hei, tällä kertaa sen enempää. Tää oli tämmönen hieman itseään toistava video, koska kaikki 4 oli täysin keskenään kopioita toisistaan. Mut mahtavaa siitä huolimatta, jos jaksoit katsoa videon tähän asti. Ja jos et ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin teepä se kuule nyt vaikka tällä hetkellä ja likkaa sitä peukkuakin. Meitsi kääntää kameran tonne päin ja lähtee tuolta välistä katsomaan löydänkö takaisin autolla. Se on moro ja nähdään seuraavalla videolla.